Olen Marja Vaiste ja toimin yrittäjänä Tuorlan majatalossa Kaarinassa. Yrityksellämme on ravintola ja kahvila Kaarinassa sekä majoituspalveluja. Yritykseni työllistää 15 henkilöä. Heistä 4 on seniori-ikäisiä. Osa tekee vähemmän tunteja ja osa välillä jopa täyttä työtuntimäärää. Yritykseni seniorit työskentelevät pääosin ravintolan keittiötehtävissä. Kokkaavat, leipovat, tiskaavat, kaikkea mitä siihen liittyy. Seniorit auttavat myös ruokatoimituksissa vanhuksille ja muissa kuljetus- ja lähettityyppisissä tehtävissä. Ravintola-alalla vallitsee kova työntekijäpula ja siitä syystä lähdin etsimään vahvistusta seniori-ikäisistä työntekijöistä. Itse asiassa 2 seniori-ikäistä otti itse yhteyttä ja tarjoutui tekemään jonkin verran töitä. Näitä töitä on ehkä tullut vähän enemmän, mutta molemmat osapuolet olemme hyvin tyytyväisiä tilanteeseen. En koe seniori-ikäisten työllistämisessä olevan minkäänlaisia haasteita. Sovimme aikataulut molemmin puolin sopivaksi ja joustoa löytyy, niin saadaan yhteistyö sujumaan oikein hyvin. Minulla on pelkästään hyviä kokemuksia seniori-ikäisistä. Heillä on ammattitaitoa, heiltä löytyy joustoa, ymmärrystä työelämän haasteisiin ja aikataulutuksiin. Ennen kaikkea se ammattitaito. Keittiössä työskentelevät seniorityöntekijät ovat todella ajan hermolla Google-maailmassa. He etsivät sieltä uusia reseptejä, ideoita leivontaan, ruoanlaittoon, perinneruokia ja kaikkia teemajuttuja. Ihan hienosti ovat kyllä digimaailmassa mukana. Olen itsekin 68-vuotias yrittäjä ja minusta on ollut hienoa tarjota samanikäisille ihmisille työmahdollisuuksia. Suosittelen ja kannustan kaikkia olemaan ennakkoluulottomia ja työllistämään osaamista ja ammattitaitoa.